Jahas. Se olisi työpäivän lusittu, mutta en tiedä miten tässä käy, kun tuolla on vain järjetön lumipyrrä, että se olisi Putteeverti haastattelu nyt hallilla. Mutta tsiikatkas tätä. Kyllä. Kehä ykkönen vai kehä kolmonen? Kumpikin on kuulemma tukossa, niin aivan sama kumman valitsee. Mä kokeilen tota kehä kolmosen reittiä ja sieltä sitten Tuusulaa ja sieltä Keravalle ja sieltä sitten Mäntsälää. Ja hakee Pomihenkalta vähän valoja ja tässä saattaa tulla aika pitkä matka. Ei itse, on muuten kelikohalla. Katsotaan löytääkö Putteevertti perille ja löydänkö minä perille ajoissa. Jaa, siellä on kehä kolmonen suljettu. Näit juttu ei opi autokoulussa, vittu. Tää on elämää, tää on kruisailu, vittu. Että näitä vittu auton raatoja on täällä vittu pitkin mäntyjä sen takia, että jengi on vittu tosissaan tän homman takia. Morjesta! Mitäs sulla on meille? Käydä tsiikaa. Käytännössä ongelma on se, kun ei baariin pääse. Niin, tolla saa. Täällä saa naisia tällä hupparilla ihan eri tavalla. Aivan. Mut tää on kuule yes. Sulle nää yes. Edikannut. Yes. Teille hallille pöytymään, niin saa ihan uutta väriä seinään. Yes, kiitoksia. Ei mitään. Rokkinen. Noni hei, Niko. Minkälainen? Mulla on tota sellainen, tossa on lastenistuin tossa ja sullakin on tavaraa niin paljon, niin tota, mulla on tuolla tuuletin tuolla, niin laitetaan toi sikapoksi lämpimäksi, niin mä käyn käynnistää. Joo. Mutta niin, tilanne on semmonen, että tultiin käymään tässä kahvilla Nikon kanssa tässä Mäntsälän B-llä Shellillä. Ja kato, nyt kun on tuolla THL-vaatimus, että sisälle ei saa mennä kahville, pitää olla, ottaa teiköveinä vaan mukaan. Olisi kiva vaihtaa kuulumisia ja muuten, mutta meidän molempien autot on ihan täys tavaraa. Nikon auto on saakeli täynnä jotain lastenistuimia ja mulla on muuten perkontti täys ja etupenkki täynnä jotain paskaa. No niin, Nikon kontti on täynnä rohua. Nyt voidaan ottaa jemmakahvit. Joo. Koska Nikon salaiseen ruumisarkkuun. Salapaari. Joo. Tota noin niin. Ota siitä vaan ihan, voit valita paikana vapaasti. Jos voit vaikka tuon liikaa istua. Ota se on semmonen, tässä on punkkukin on valmiina hei. Niin onkin. Punaviinit valmiina. Mä otan tästä tämmönen leikalaukun, niin elikkä mä oon tämmösiä 50. Tästä nostaa Niko teikko tämmönen THL-malja uusille määräyksille. Tää on parempaa kahvihetkeä, nyt ehdykään hetkeä, kun sun auton peräkontissa. Joo. On idea se, että käydään tässä kahvilla. Vähän vaihdetaan kuulumisia ja juorutaan niin kuin miesten pitää väliä juorutakin. Ja sisällä ja kysyttiin, että missä saadaan nämä kahvit sitten nauttia, niin sanoin myyjää, että pihalla. Pihalla. Laadukkaat kahvit. Kiitos THL:lle, kiitos hallitukselle. Minne sä oot menossa tänään? Helsinkiin. Onko siellä asiakashommi? No oikeastaan ei oo, että me kuvattiin tämmönen uusi musiikkivideo Pommi-jätkille. Missä oli niitä raketteja ja miksi te olitte siellä? Se oli meidän video justiinsa. Elikkä, älä muuta sano, niin tähän repästiä tehtiin tosiaankin siis Pommi-jätkille oma musiikkivideo. Se oli ja... mä luulin, että se oli Pasi Anssin video, mutta se oli teille video. Se oli meidän biisi ja meidän video. Joo. Aika kova. Oli, eikä siis... Oi, hoppattiin isolla, jätiin tiettävästi jätkillä oma biisi. Semmoinen kuin Pommi tippuu ja... vähän niinku ideasi kumminkin on se, että aika leveellä läskipassolla tehty tämmöisellä amispoppimeiningillä, että saa niinku tämmönen amisjätkä, kun tykkää sitten kun ajelee traktoria ja tuolla lunta auraa, niin voi pistää meidän amispoppibiisin soimaan siellä taustalla. Mut siihen tehtiin kumminkin tämmönen pieni leffamainen niinku lisäys mukaan, nimittäin me haluttiin joka tapauksessa, että se biisi kuulostaa vähän isommalta. Eikä se on tämmösiä siis elokuvasoundeja, kuten vähän viulua mukana, tiedätkö, ja torvisoittimia ja te kuoroa ja epikkiä mukaan, eikö se ole epikkiä amisjyystöllä? Epikkiä amispoppi. Just näin. Epikkiä amispoppi. Kun googlataan, niin epikkiä amispoppi, niin se on teidän video. Se on muuten totta, se on just näin. Niin mun mielestä ehdottomasti se on kova. Viemeissä on kova ja
ja tietenkin mitä muut tykkää, niin se on taas teidän asiaa, mutta tota, niin kannattaa käydä katsomassa kumminkin, että minkälainen on Venus biisi ja video. Mähän on matkalla muuten tota noin niin Putteevertin tota noin niin podcastiin, joka sitten julkaistaan tuossa kaikki rahat menee kanavalla, eli Putteevertti ja hashtag kaikki rahat menee, niin se tekee tänään semmoisen tunnin ehkä vähän reilu podcast-haastattelu, missä selvii ihan kaikki, että mistä tämä koko drifting on lähtenyt, mistä mun autoharrastaminen on lähtenyt ja mistä ylipäätänsä tämä kipinä tähän autoiluun, että se on niinku mielenkiinnolla odotan sitä ja sieltä löytyy infoa. Täällä meillä Hollolassa, niin täällä paistaa aurinko. Täällä ei ole tietoa lumisateista. Ketäs kaikkea meillä on täällä paikalla? Täällähän rupee olemaan homma valmis. Tänä täällä, huomenna toisaalla. Mutta muistoja ei saa vakoi saamalla. Mut ei pystytä tähän yksin, tarvitaan sut. Tää on se ilta, jota niin kauan venannut. Jos aika pysähtys tähän hetkeen. Ja se mitä teet, kaikus ikuisuuteen. Mitä kertoisit sun läheisilles nyt? Mitä sanoisit niille, jotka on jo lähtenyt? Tää on se sekunti, ei ole muuta sekuntia. Tää on sun elämäs, vaik tuli muuta kuin luvattiin. Mut sä oot kun fiiniks, nouset tuhkasta. Ja sun tahtu kun neulan, voit kuplan puhkasta. Uudelle kirjoittaa sun tulevaisuuden. Räjäyttä paskan pois ja rakentaa. Hirveen nälkä. Tos käy Mäkistä hakee Big Macin, niin siitä saa nopeasti verensokerit kuntoon. Tänne tuli vieraita. Mulla on hirveä nälkä ja haastattelija on paikalla. Löysi. Moi. Päivä. Yes. Miten, voiko tälleen tehdä? En tiedä, ehkä. Tuleeko liian kirkkaan? Ei, sitten tohon. Tähän näin tota, se valkoinen väri tohon. Laitetaan äskeiseen valoon. Kyllä nää joka ikinä on erilaisia, vitsi. Selkeä ammattimies. En kyllä ole lähellekään. Heinosen tallilla jakee ei mennyt luopuun näistä, tää oli niin jännä juttu sinne. Se on varmaan virittänyt nää. No niin, mä sain syötyä, verensokerit rupeaa pikkuhiljaa palaamaan ja tota noin niin, tää rupee... Tää rupeaa kaikki olemaan valmista ja tästä eteenpäin te voittekin sitten seurata tän jakson haastattelun Putteevertin kanavalta. Mitäs se on se? Tervetuloa, Putteevertti nimellä löytyy ja... Ootas mä zoomaan tosta noin, niin nyt... tää on ammatti, tää on pro. No niin, joo, tervetuloa kaikki sinne. Putteevertti kanavalta löytyy ja podcastin nimi on Kaikki rahat menee ja... Nikollekaan ei tarvinnut erikseen selittää, että mistä sarjan nimi tulee. Mut hei, käykää tilaa kanava ja kommentoikaa tänne toki meidänkin videoihin juttuja. Me jatketaan tästä. Itse toi valo muuten toimii tohon, toi valkoinen valo. Toimii tohon aika hyvin. No niin, nyt on haastattelut haastateltu ja tuli semmonen tunnin setti ja kiitoksia. Pitäis tuota noin niin, tolle, kun tonne on niinku toi niinku meillä näkyy tausta tossa nätisti, niin kiitoksia haastattelusta. Kiitokset. Kiitokset yes. Haastateltavalle. Oli ilo tehdä tätä. Oli makea setti ja se tosiaan sitä ei tässä kanavalla näe, että se pitää käydä katsoa tuolta. Käykää tilaamassa. Jos ette ole meidän kanavaa tilannut, niin tilatkaa ja käykää tilaamassa Putteevertin kanava. Siellä on paljon muitakin mukavia haastatteluita ja tota noin, niin jos autoilu kiinnostaa, niin on eri on kuvaajien haastatteluja ja on tota, mitäs kaikkia haastatteluja siellä löytyy? Siellä on nyt rallikrossikuljettajia ja sinne on tulossa esimerkiksi ratamoottoripyöräilyn tota, niin maailmanmestari Ulla Kulju ja tota, Tiitisen Japeesta esimerkiksi löytyy ja tota, Janne Uskalista ja niin poispäin. Että pointti on niin kuin se, että tehdään kaiken tähän lajin ympärille niin kuin juttuja. Mm. Käykää katsomassa. Hän on tehnyt kyllä hienoja videoita ja mielenkiintoisia. Että siihen, jos menette vaikka jonnekin matkalle ja pistätte sen tota noin, niin pyörimään taustalle, niin varmasti tulee mielenkiintoista settiä muiltakin kuin minulta. Mutta tota, ei mitään. Niin kiitoksia tästä jaksosta. Ja sä ajat ihan tilaa samalla tavalla kuin kanava. Ari Vatanen. Sitten se naureskeli siinä, että nyt driftikuljettaja se on tossa. Hommahan on niin, että kun ketään ei saa pilkata. Elikkä sä et saa sanoa toiselle, että oot sä vähän hönnö tai näin.
mutta itseähän saa vähän pilkata. Olen ollut tosi kiitollinen siitä, että on ollut semmoinen kaveriporukka aina ympärillä, ketkä on niinku tukenut sitä omaa ajamista. Ja